Muista ihan nuoresta lähtien mun kaveritkin oli ihan silleen, siis jotain niin kuin bussipysäkillä kun ollaan tai jossain ostoskeskuksessa, niin varsinkin vanhemmat ihmiset oli mulla aina kaikista haastavin, että niiden suusta tulee vaan mitä tahansa. Että ei taju yhtään, että hei, et sä voi näitä tämmöisiä sanoja käyttää ja miksi sä oot näin kova ääninen ja näin. Niin, sit mulla meni aina niin kuin, tunteisiin ja sit mä... Tunteisiin? Niin, sit mä olin aina silleen, että ihan chillin ja mitään, niin mun kaverit enemmänkin raivoi just, miksi se puhuu sulle noin? Antakalla, kun se on vanhempi ihminen, ei mitään. Että kyllä mäkin suutuin siinä ja pahoitin mieltä ja tekis varmaan sanoa sille pari sanaa niin kuin suoraan. Mut sit mä muistan näin mun äidin opetuksia, että kaikkia vanhempia ihmisiä pitää kunnioittaa riippumatta mistä hän on. Ja vaikka sanoisi sulle mitä tahansa, niin mä en ole ikinä niin kuin pystynyt sanoa ilkeästi takais kellekään, joka niin kuin sanoo mulle jotain. Ja sitten tääkin tulee nyt aikuisiässä, totta kai mä osaan valita sitä parempi kuin silloin nuorempana, mutta aikuisiässäkään, niin en mä jaksa lähteä kenenkäänkaan väittelemään. Mulla tulee totta kai paha mieli, kun joku nimittelee mua, mutta sitten mä ajattelen se, että mun pitäisi nyt tässä edustaa varmaan kaikkia maahanmuuttajia tai kaikki somalit tai kaikki muslimi, niin näytä niille, että sinä pystyt olla näin. Että se yrittää provosoida sua, niin sä et lähde tähän mukaan. Että kyllä mä ymmärrän, miten turhauttava se on, mutta se on vaan... Siis mun ystävät sanoi ihan hyvin, että Habiba, ei sun tarvitse niin kuin tässä edustaa kaikkia, mutta kun voi olla pakko, mitä mä sille voi tehdä. Et muistan busseissakin, kun mennään bussiin, niin aina mä kiittelen bussikustiin, kiitos, kuuluu hyvin käytöstapoihin. Ja avaa toisille ihmisille oveja. Muistat aina kiittää kassassa sen jälkeen, kun oot asioinut kaupassa, näin. No ne hyvät käytöstavat.